Chukwuma. Pelasi viime kaudella Seagullsissa, lähti sitten Saksaan kesken kauden. Chukwuma! Heinoselta Niemi pelaa vielä ulos ja Ricky Vaaksalaks löydetään vapaana kulmasta. Valmista ei tule, mutta Chukwuma hoitaa homman. Hyvin puolustaa tuon tilanteen nyt Kauhajoki viisikko ja Luukkonen, mutta Sapua. Lauri Kalliolle tippuu tuo levypallo Kallio. 10% Barcelona kolmosista on osunut yhteensä vain 3 onnistunutta. Ross. Chukwuma vastaa Heinonen. Chukwuma 3 pisteen heittoon ja Chukwuma. Hyvät liikkeet Chukvumalta ja loistava Laidasta. Chukwuma oma heitto ilmaan. Näkeästi menneet kyllä. Vaaksalaks. Chukwuma helposti ohi Korhosen ja Sen verran epätasapainossa, että ei Korin ja Devion Harm. Hänellä tuossa loikassa, mutta se ehti kuitenkin Trainiemi etukentän puolelle. Chukwuma kaatasta pistettä. Sitten lyödään Hirvoselta pallo pois. Chukwuma yksin läpi. Russo. Chukwuma. Kaaren nopeasta 3 pistettä. Hervola saa vielä pelastettua pallon Kumalle. Hyökkäysaikaa. Vaihto Kumalle. Kääntö. Hypäri. Kova. Levypallo Heinoselle. Chukwuma jo toisesta päästä. Chukwuma haastamaan Peltoniemeen, menee loppuun asti. Hidastetuin askelin, mutta ei. Chukwuma nappaa pallon. Lähtee työntämään sitä kohti hyökkäyspäätä. Ja Chukwuma omasta kuljetuksesta. Ei siis kentällä käynyt lainkaan tuosta lauantain pelissä. Keeling. Chukwuma ollut hyvässä heitossa. Ja on sitä edelleen. Se oli 3 pudotuspeleissä. Chukwuma vastaa. Heinonen noutaa levypallon. Chukwuma. Chukwumalta on pallo karata. Muuttoliivan Chukwuma. Hyökkäyksellä. Kuma. Okei, sieltä Russo sisältä. Päätyy omaan Russo haluaisi palloa Tahvanaista vastaan, pelaa sen sinne. Chukwuma. Chukwuma päättää ottaa oman ratkaisun ja Niemi. Ross. 9 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, kun Chukwuma. 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Chukwuma vastaan Dan. Nyt tulee kiire Chukwumalla. Mutta tämän vuoden aikaa voisi sanoakaan, niin helsinkiläiset upea startti tähän kauteen. Rippelaa nopeasti sen Brooksille. Mahdollista, kun nopea kolmoseen kun Heinonen. Chukwuma hakee tämän pitkän levypallon. Omaa heittoa Ilkelen. Ross. Chukwuman aivan vapaa 3 pisteen. tänään on ollut hieman erilainen päivä. 3/4, kun Chukwuma, Henry, Ross pelaa hyvän syötön Chukwumalle. Ja sanoisin, että ennen ottelutta levypallon pelaamisesta täytyy ilman huolta pitää Vilpa. Eroa 6 pistettä. Herrola. Champion siinä kalastelee virhettä, Pille ei kuitenkaan soima. Chukwuma pallon kanssa toiseen päähän. Chukwuma Henrylle, Henry jalkaan kun Russo tällä kertaa ulos Chukwumalle. Chukwuma kulmasta. Ei vaan laiha se kakkonen ohi, kuka saa levypallon sen. Saa Chukwuma. Chukwuma nopeasti toiseen päähän. Pelaa siihen Leskiselle ja Chukwuma. Tää oman ratkaisuus. Sanoisin, että ennen ottelutta levypallon pelaamisesta täytyy ilman huolta pitää Vilpasta. Kentälle Seagullsin. Chukwumalle pelataan kolmaan heittopaikka. Ainakin toistaiseksi on Lahti niitä hyvin saanut, kun Chukwuma Pallon kanssa. Chukwuma. Ja Eetu Rautuan. Ross, Vaaksalaks, Chukwuma, Heinonen ja Russo viisikossa ja nyt ja Tahvanainen tosiaan viisikossa Kori Hailla. Ja nopea passi Vaaksalaksilta. Ross. Chukwumalle jälleen. Chukwuma lähtee heittämään. vaan vihreäpaitaisesti hakee noita palloja. Pistää palloa lattiaan. Selän takaa vielä kaatuessa löytyy vapaa tilanne Trainiemi. Niemi avaamaan päätörajaa, vaan sen siihen Chukwumalle, joka lähtee kakkoseen ja
Chukwuma lähtee haastamaan Säpöliä, ei vielä pääse koria kohti, hypäriä ilmaa ja Mahdollisuus juosta 4-3 vastaan, mutta vähän hitaalaisesti homma lähtee kehittymään. Chukwuma Ross. Chukwuma. Tää oman ratkaisunsa ja pidettyä pallo hallussaan. Gonsalves antaa painetta. Chukwuma lähtee lähemmäs kori. Chukwuma katselee sisään, jossa Rougeau vastaa Richardson. Chukwuma kolmonen. Ja Tästä tuo ensimmäinen virhemerkintä tulee Keelingille. Chukwuma omaan hyppyheittoonsa. Haastava maassa ja pelaa pallon takaisin Chukwumalle. Haastaa kantosta, lähtee Polimäki. Käys Walkerille kun Eliotin kolmas kolmonen. Ei nää päivä. Takaisin Innamaalle. Innamaa. Vastaa korille, ei onnistu ja Chukwuma jälleen Ja Kerry Rossi edestä kakkoseen, sen rautoihin ja Sekunnit hyökkäyskellosta. Ferguson se tietää. Saa heiton